Kiumara, pääsin vihdoin kesälomalle, tai pääsin viikko sitten, ensimmäinen viikko meni lähellä töissä, ja voin sanoa, että sellainen sanonta, johon liittyy orava pakkasella, tulee mieleen aika vahvasti. Mutta toinen viikko, parempi yritys, hyvä alku, jo olen päässyt saunomaan, olen päässyt laulamaan ja kuokkimaan vihannesmaata. No niin, mutta sitten mä ajattelin, että voisi vielä yhden asian ottaa, käydä hengellisen kehityksen juttu, johon kuuluu kaikkiin lomailuihin, niin otetaan tänne helppo, että minkä takia me tapellaan, minkä takia on niin hemmetimmonen kahtia jako ja polarisoituminen. Tästä aiheesta voi vääntää tuhansia tunteja, todennäköisesti nauttisin siitä. Mutta oikeasti tämän aika lailla monta perusjuttua voi vetää yllättävän lyhyesti. Te vedetään näitä sitten lyhyesti. Kohta yksi. Ensinnäkin se on harhaa osittain. Tästä oppii paljon, kun kuuntelee esimerkiksi politiikan historiaa. Toimittajat ja poliitikot ja eri puolueet toistensa niskassa ihan yhtenään, ihan koko ajan. Se, että mitä tänä päivänä se tapahtuu, ei siinä oikeastaan mitään uutta. Pikkusen pelaajat vaihtunut, peli on edelleen sama. Ja yllättävän kovaa kahtia jakoa polarisoitumista on ollut kautta vuosikymmenten, mutta ihmiskunnalla on sellainen ominaus, me aina ajattelee, että tämä nykyinen aika on jotenkin hirveän erikoinen. Okei, jokainen hetki on erikoinen ja erilainen, mutta pikkunen osa tästä on harhaa. Ei se tarkoita, etteikö meillä ole ongelmaa, mutta kannattaa aina pikkusen laskeutua sieltä ja koittaa haastaa sitä tapaa ajatella, että nyt kaikki on ihan toisia, ihan erilailla. Kohta kaksi, me ollaan heikkoja. Tää voi tuntua pikkusen ikävältä, mutta mä puhun nyt tässä siis niin kuin ihmiskunnasta. Länsimailla on mennyt tosi pitkään tosi hyvin. Me ollaan korjattu hirveä määrä ongelmia, mitä meillä on ollut. Todella monessa asiassa on menty eteenpäin. Me ei ole jouduttu käymään sotaa kotimaassamme pitkään aikaan. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin isoja ongelmia on ratkottu verrattain hyvin, on niitä ratkomattakin, mutta tosiasia on se, että me ruvetaan tällaisessa kohteessa, on ihmiskunnalla myöskin aika ominaista, niin kaivaan ongelmia sellaisista täysin mitättömistä asioista, ja me ruvetaan ylireagoimaan asioihin meidän ympärillä, ja tästähän on tällainen nelikohtainen kierre, mä laitan sen tässä näkyville. Se ei ole eksakti ja tarkka, se ei aina historia ei toista millilleen itseään, mutta tosiasia, että me eletään aika hyvässä paikkaa ja silloin kun näin on, meillä ei ole mitään suurta sanomaa tarjolla, jotain, joka yhdistäisi meitä ja veisi tavallaan fokuksen oleelliseen, ja vaikka se asia olisikin ilmastonmuutos, niin ei me tunnuta osaavan siihen tarttua. Joten sen takia me keskitytään mitättömyyksiin. Tämä on itseään ruokkiva kehä myöskin, koska kun me nähdään näitä pieniä ongelmia täällä, me ajateltiin ihan täysin hyvä tahto, että hei, korjataan tätä, tehdäänpä tästä ympäristöstä turvallisempi. Tehdäänpä tästä, poistetaanpa ikäviä asioita. Samalla me altistetaan itseämme näille vähemmän. Meidän resilienssi heikkenee. Tämä on hyvin laajalti todennettu ongelma. Eli kun ihmisellä on heikompi mielen resilienssi, niin silloin sitä hyvin äkkiä myöskin tulee kovia tunnepurkauksia. Ja tässä sitä sitten taas ollaan. Kohta kolme, algoritmit. Tämä on ehkä ilmiselvin näistä kaikista. Se ei ole mitenkään uutta, että propagandaa tuutataan ja sillä saadaan ihmiset suuttumaan. Tätä on tehty kautta vuosisatojen. Nyt tällä hetkellä meillä on vaan siihen uusi metodi. Ja nämä algoritmit on tähän hemmetin tehokkaita. Ne on tehokkaita rahantekokoneita. Tosiasia on se, että ihmiset, jotka on vihaisia, tekee enemmän rahaa. Tämä on tutkittu niin moneen kertaan. Tästä on psykologista tutkimusta, tästä on journalismia, tässä on tutkivaa journalismia ympäri maailman kerta toisensa jälkeen. Somefirmat, etenkin nämä Zuckerbergilaiset, niin ne perustuu siihen, että ne saa ihmisen kärjistämään mielipiteensä yhä vihaisemmaksi. Ja sillä tulee raha, sillä tulee oikein pirusti raha. Siis herra jestas, Facebook teki jättimäisen tilin kansanmurhalla Burmassa. Tän luulisi niin kuin pikkusen opettavan meille. No okei, EU-päättäjät on jossain määrin herännyt tähän, Jenkkilässäkin hiukan väännetään, mutta totta puhuen, ei tästä asiasta puhuta niin kuin tästä tanssitaan hiljalleen siinä niin päällä, mutta ei mennä siihen itse asiaan. Tosiasia on, että meillä on tällä hetkellä bisneksiä, jotka tuottavat tähtitieteelliset määrät miljardeja sillä, että ihmiset tappelevat keskenään. Kyllä me tiedetään, että tästä tulee ihan oikeita uhriakin, ei ainoastaan pahoitettuja mieliä netissä. Tässä on kolme hyvää syytä, tämä ei ole tyhjentävä lista, tässä ei ole kaikki mahdolliset asiat, jotka saa ihmiset tappelemaan yhteiskunnan polarisoitumaan, mutta ne menee tällaisiin tosi isoihin kulmiin. Monet muut yksityiskohdat, esimerkiksi jotkut Trumpit tai jotkut muut ikävät poliitikot siinä kohtaa, ne on yleensä seurauksia jostain edellisistä. Mutta me voitaisiin katsoa myös tätä isoa kuvaa, koska se on juuri se haaste, mitä me tarvitaan. Me keskitytään pikkujuttuihin, lillukan varsiin, mutta tällaisilla mietteillä minä koitan keksiä jotain erittäin huonoa tekemistä tässä näin lomapäiville, mitä niitä nyt sitten piisaa. Se on moro!